Yo, lukko avaa inne, avaa huoneen pimeä. Ei tarvi mennä paikalliseen GBR:n nimeen. Mä pusken ja vannon, mä tuon vielä täällä elannon pöytään mont vuot. Ei sun tarvi Safi kantaa huolta, ku asiat on paremmin kuin koskaan. GBR-toimistolle joutuu maljan nostaa sen takia, et täällä pysäkille pala paki vaan aikaa. Eli kerro mistä sitä voi lainaa, mä tarviin sitä enemmän kuin mitään muut. Kun ilman sitä tarvet ei tästä mitään tuu ja niin edespäin. Mä räin nyt siitä, kuinka yksinkertaisesti pääsee omista studios fiiliksiin. Ja kun se ovi menee kiinni, niin on saatu taas taattuu GBR-purkkiin. Eli turha urkki meidän suunnitelmista, kun se riippuu parista velvistä ja aika monesta kelmistä. Bless, elä unelmis. Siis elä unelmis. Elä unelmaa. Elä sitä vaan. Elä sitä unelmaa. Elä vaan. Elä unelmaa. Elä unelmaa. Elä unelmaa. Elä unelmaa. Hei, nyt on nyklat taskus, pääsin nyt vasta astuu omalle pajalle, jos se on mustakin, et takastuu. Taltaa täällä tänään ja huomen, se on pakko kun toi musaradios hämää huolella. Tää ei oo klubille tuote, tää on parin nuoren mietteitä elämästä. Mitä me tehdään tässä? Se kysyy päivittäin iteltäni ja sitten sain tämänkin homman loput putaa. Ja Joni on mukana vuokran maksussa, kun mun pari asiakasta maksaa laskussa. Opiskelu ja päivätöitä kaiken takan halus syödä, ja tän räpikaa valvonut enemmän kuin 100 yötä vuodessa.